Tämä on tarina retkikuntamme yrityksestä skinnata huhtikuun lopussa sen vähemmän tunnetun ja syrjäisen Pyhätunturin huipulle. Retkikuntaamme kuuluivat lisäkseni Hanna ja vierailevana tähtenä Poutiainen. Seikkailun aikana tuli tehdä liuta tiukkoja päätöksiä. Miten niihin päästiin demokratian vallitessa? Olivatko tehdyt päätökset lopulta hyviä ja pääsimmekö lopulta suksilla pyhän huipulle? Se vähemmän tunnettu Pyhätunturi sijaitsee Lainion ja Kukastunturin vieressä. Ne tunnetummat kolme kaimaa taas Pelkosenniemellä ja Pallas Ounastuntureilla. Tällä vähemmän tunnetulla pyhällä emme ole vielä suksilla olleet, joten skinnaus sen huipulle houkutteli. Pyhä on sut vaikeasti saavutettavissa, sillä se sijaitsee syrjässä aika kaukana autoteista. Pohdimme kolmen eri lähtöpisteen välillä. Pyhäjärven parkkipaikka, jonne tulisi enemmän autolla ajoa ja yksi vesistöylitys. Elämänluokun metsäautotie, josta tulisi lyhin skinnaus, mutta todennäköisesti riskaabelein vesistöylitys. Lisäksi näissä kahdessa vaihtoehdossa oli se kysymysmerkki, onko metsäautotiet aurattu. Lopulta valitsimme demokraattisella äänestyksellä äänin 2-1 kolmannen vaihtoehdon lähtöpaikoista, eli Karilan navettegallerian. Sieltä skinnausmatkaa tulee eniten, mutta joen ylitys hoituu turvallisesti siltaa pitkin. Seuraava demokraattinen äänestys retkikunnallamme oli siitä, kiinnitämmekö skinit jo Karilassa lähtiessämme vaiko vasta pyhän juurella kotamajalla. Jälleen äänimäärällä 2-1 päätös oli jättää skinit vielä repun pohjalle. Törmäsimme ladun ylityksellä murtomahiihtäjiin ja he kertoivat navettegallerian latukahvilan ihmisten kahvien menneen väärään kurkkuun, kun olivat nähneet, miten raskailla varustuksilla lähdimme sieltä liikkeelle. Kysyivät nyt, mihin ihmeeseen olimme matkalla ja mikä tämän lajin nimi on. Skinnausta kai, vaikka skinnauksessa varmaan pitäisikin olla nousukarvat suksien pohjassa, toisin kuin meillä nyt, kuului vastauksemme. Hiihdettyämme Nilijänkkän ja Lainiovuoman poikki alkoi kotamaja olla näköpiirissä. Nyt näkyy kotamaja. Päätös hiihtää ilman skinejä tämä Alavan maan alkumatka oli kaikkien mielestä ollut hyvä ratkaisu. Pidimme suksien kuivaustauon kotamajalla ennen skinien kiinnittämistä. Lähdimme nousemaan pyhää ylös. Alkuperäinen suunnitelma oli ollut mennä Kukaksen ja Pyhän välistä ja nousta Rajajärven ojan solaa pitkin huipulle. Pyhän lounaisrinteen lumitilan oli kuitenkin parempi kuin olimme ajatelleet ja pidimme taas äänestyksen ja tällä kertaa siitä, että otammeko suunnitelmista poiketen nousulinjaksi sittenkin Pyhän lounaisrinteen lähes suoraan kotamajalta ylös. Jälleen samalla 2-1 äänimäärällä suunnitelman muuttaminen meni läpi. Poutiaisen mukaan Pyhän rinteen kaltevuus oli optimaalinen hänen randositeille ja monoille ja jatkossa hän aikoo kuulemma skinnata vain samaa kaltevuutta olevia mäkiä. Onneksi hänen teleskooppi saavuessaan oli kaltevuusmittari, jolla tuon kaltevuuskulman sai taltioitua. Nousu oli alkuun hieman raskasta, mutta kun nousukoneet sai käyntiin, niin olimmekin humauksessa puurajassa ja huipun ylängöllä. Puut harvenee. Vielä oli mietittävä, mikä pyhän kolmesta huipusta on se korkein, ja suuntasimme lähinnä Lainiota olevalle huipulle. Harmillisesti yhtään riekkoa tai kiirunaa ei näkynyt. Aivan huipun tuntumassa oli jo pälvipaikkoja, mutta löysimme reitin suksilla ylös huipun kivikasalle.
Laskulinjaksi valitsimme yllättävän yksimielisesti nousulinjamme, sillä se oli osoittautunut lumivarmaksi. Sen sijaan siitä jouduimme ottaa taas demokraattisen äänestyksen, että otammeko jo nyt huipulla skidit pois suksista vai vasta tasaisemman ylängön loputtua ennen jyrkän laskun alkua. Jälleen tutulla äänimäärällä 2-1 otimme skinit jo huipulla pois. Vauhdit riittivät ihan hyvin ja ne muutamat ylängön pienet ylämäät pystyi nousemaan ilman skinnejä liisterimäistä nuoskalumea pitkin. Sitten koitti päivän huipentuma eli loppulasku alas Kotamajalle. Sinne päästyämme paistoimme kodassa makkaraa ja vietimme afterskiin. Mulla otti kans silleen kiinni. Onko siellä tuulet jo? Olimme skinnanneet 19 kilometriä noin 6 hyvän loskakäännöksen takia. Kannattiko? No ehdottomasti kannatti. Hieno päivä ja osoitimme samalla, miten onnistuneet päätöksiä osasimme tehdä demokratian vallitessa.